Täältä näkee mustaruuti pötkö ja siellä näkyy osa vissiin hyvin kiinni. Tuolla sytyslanka on karannut. Ja Tukesille terveiset, mistä hyvästä tämmöisiä tuotteita. Joo, niin tämmönen about 1,5 metrin mittainen tää nyt on. Eiköhän käy laittaa menemään. Ei. Niin, nyt ollaan täällä läpiläistytty. Tässä on tuo papattimatto. Se on Jommi. Tuolla täällä mettässä, niin meillä on tosiaan luvat hommattu jo. Joo, tää nyt menemään tuo. Mä menen tänne kauemmas, niin mennään Arski me tänne kauemmas, niin Mä usun vaikka tässä. älä vielä syytä. Ei sitä Arski. Joo, siis tää on just semmonen mitä mä kuvittelin. Ei edes rätise. Tämmöstä niinku suhinaa. Oho, lentää päälle meidän. Ei tarvinnut, voitais hoitaa pihallakin tää täältä. Tää on niinku tämmöstä suhinaa, ei tois räjää. Vähän boostaa volyymeja. Mistä ampui minä 200 naamaan? Joo, siinä on. Edes nyt räjähtänyt kaikki. Oli kyllä suuhnut. Miten noin kaikki tämmösen ehdi? En tiedä. Räjähtänyt sitä päädystä. Miettikää, että oliko tuo 5 €. 5 € tommosesta, niin ei todellakaan. Ei edes räjähtänyt. Joo. On se aika pitkäkestoinen, mutta tuo... En nyt tolla vaihtais kyllä uutta niinku vuottaa. Sinne vaan. Joo. Onko Arskille mitään sanottavaa? MP-tuotteesta. Alkaa sen suosittele ostaa. Et suostu. Niin 6-7! Niin hyvä. Olen brain rot.